What colour do you like? Any colour except blue. Turkulainen epäkaupallinen animaatioyhdistys ja keskitytään siihen, että tehdään aikuisilla animaatiota ja sitten tehdään niin taideanimaatioita. Epäkaupallisuus tarkoittaa sitä, että me ei tehdä mainoksia, ei tehdä asiakkaille lähtökohtaisesti juttuja, vaan tehdään niin kuin omista taiteellista lähtökohtista. Mä lähdin siitä, että Reekka löysi Kirpparilta tämän englannin kielen äänikurssin vuodelta 70, missä oli silleen, että kun sitä vaan kuuntelin, niin sieltä löytyi aika paljon kaikkia hauskoja juttuja. Siellä oli esimerkiksi nämä tasa-arvo sukupuolten välillä, niin on siihen aikaan ollut vähän erilaista. 2009 niin voitettiin sillä Tampereen elokuvafestivaaleilla kunniamaininta kotimaisessa kilpailussa. Tämä 17 minuuttisen animaation tekemisen meni pari vuotta ja siinä oli duunissa yli 20 ihmistä, ei nyt silleen koko ajan, mutta siellä on siis kaikki toi musiikki, niin siellä on oikea kuoro ja oikea harpisti ja huiliste. Niin on hyvä meininki. Niin se on kanssa ollut erittäin menestykäs elokuvafestivaaleilla ympäri Eurooppaa. Noin kaikki tosiaan niin kuin lopputeksteissä kävi ilmi, niin kaikki noi matskut, mitä siinä oli, kaikki se ruoka, niin ne on vierailijoiden astioista kerättyä. Taisi olla kesä-syksyä, siinä oli niin kuin sellainen 3 kuukauden kuvausaika ja katkaravut haisi kaikista pahinten siellä ja siis kalat haisi aika pahalta, niin hedelmät ei hyvä.